Tää on fit.fi saunamies äänessä fiittaamassa tänään. This David boy, V-line, V-line boy. Kyllä, tuli selväksi. Mitä äijä, miten juhannus meni? Ei tässä mitään, ihan hyvin vähän mökkeilemässä, ajamassa veneellä ja sellaista. Okay. Ajoitko itse? Joo. Okei. Okay. Miltä se tuntuu näin 18-vuotiaana ajaa veneellä? Tuliko tehty jotain muutakin? No, venettä voi ajaa niin kuin 15-vuotiaana. En mä tiedä, oli ihan hauskaa ja mulla oli nauhoituskamat mukaan, niin nauhoitin jotain uusia biisejä. Okei. Sellaista. Eli juhannuskaan ei rauhoita äijää? No ei. Kun musan tekeminen on kumminkin vaan niinku sellaista niin fiilistelyä. Ja ei se ole niinku mulla mitenkään sen diipimpää kuin fiilistelyä, vaan sitä tekemistä. Okei. Mäkään en tiedä, mulla tuli ainakin yllärinä, että äijä oli 18, jotka ne tekee vaikka mitä ja kenen kanssa, mutta mua kiinnostaa sun tarina musiikin parissa. Mistä kaikki lähti? Minkä ikäisen sä oot alkanut duunaamaan musaa? Muutama vuosi sitten. Joskus vähän niin kuin nuorempana, sanottaisiko vaikka 11-12-vuotiaan. Aloin kuuntelemaan, tai mä oon niin kuin aina ollut musiikin fiilistelijä ja musiikin kuuntelija. Fiilistellyt kaikki erilaisia bändejä ja muutenkin kaikki erilaisia artisteja. No. Sellaista. Säkin oot jo yhden tyylisuuntauksen muutoksen tehnyt ja Joo. Nyt näytät rockistaralta siinä. Niin mistä tää aluksi trappii ja nyt sitten vähän erilaista soundia? No, en mä ehkä sano, että se on niinku ikinä ollut mitään trappia tai mitään yhtä niinku tietynlaista soundia. Se on vaan ollut sillai, niinku, noi biisit, mitä on ollut niinku tullut tai missä mä oon ollut mukana alkuaikoina, niin on ehkä ollut enemmän sellaisia, että ollaan oltu nuoria ja pidetty hauskaa, että se on ollut sellaista kivaa. Joo. Mut sit nyt enemmän sillai, mä oon tosi paljon dunannut nyt noita biisejä itekseen ja Sakunkaan ja Karinkaan, niin nyt se on sit vähän niinku eri meininki, että se vaihtuu koko ajan, et ei se ole mikään niinku yksi tietty juttu. Okei. Okay. Se on vaan fiiliksen mukaan. Eli musa kasvaa sun mukana. Joo. Joo. Sä oot kans musiikillisesta perheestä. Joo. Joo. Mun isoveli tekee kans musaa ja sitten näyttelee kans ja Joo. sellaista. Onko paljon sun musassa mukana? Auttaaks paljon? Onks teillä tällainen veljes kilpailu menossa? Ei. Kyllä me tosi paljon musaa tehdään yhdessä ja sillain fiilistellään tosi paljon musaa yhdessä ja sit sellaista. Ei se on niinku ikin mitään ollut sellaista. Mulla ei oo ikin musaa ollut niinku mitenkään sellaista, että mä oon niinku ajatellut sillä, että joo, että nyt mä haluan alkaa tekemään musaa tai sellai, että nyt pakko tehdä joku biisi tai jotain. Et se on vaan niinku ollut sellaista fiilistelyä vaan. Joo. Okei. Okay. Eli Joo. inspiraatio tulee jostain, varmaan sun kuulemasta musasta ja sit sulla, että ois siistiä tehdä tollasta. Vai miten se menee? Miten sä alat, jos vähän tyylit muuttuu, niin mistä se johtuu? No, se ehkä on vaan niinku sellainen yksi tietty vaihe. Et on niinku tosi paljon erilaisia vaiheita ja tääkin on vaan niinku yksi vaihe. Et, muutaman vuoden päästä, vaikka vuoden päästä, vaikka huomenna mä voin tehdä ihan erilaista musaa kuin mitä mä oon tehnyt tänään tai viime vuonna tai sitä edellisen vuonna. Okay. Se on niinku sellainen fiiliksen mukaan. Okei. Okay. Sanoit tossa, että sä oot herännyt tänään 12. Mitä musaa sä tekisit tänään, ellei et oo menossa studiolle vielä tänään? Mä oon siis tänään menossa vielä studiolle. Okei. Okay. No en mä oikein tiedä. Se vähän riippuu, että sit kun sinne studiolle menee ja sit kuuntelee jotain musaa, niin sit mutta tänään mä en ole niinku ollenkaan kuunnellut musaa, mut se niinku on vähän fiiliksestä kiinni. Okei. Okay. Äijä räppää ja laulaa. Mistä tää lauluelementti on tullut? Ootsä aina laulanut vai ootsä halunnut jossain vaiheessa alkaa treenaa laulamista? No, räpännyt mä en oo niinku sillai periaatteessa ikinä. Se on vaan niinku ollut sellainen vaan niinku, kun tehtiin esimerkiksi töissä Kledoksen kanssa. Niin se oli niinku vaan sellaista hauskanpitoa. Et ei se ikinä ollut sillä lailla, että mä ajattelin, että joo, että nyt mä räppään. Siis laulaja mä oon aina ollut, mut niinku, se räppijuttu sit on ehkä ollut enemmän sellainen vaan niinku hauskanpitojuttu. Joo. Ootko sä ite opetellut laulaa vai onko joku jeesannut sua sen kanssa? No, mä oon siis, niinku mä äsken sanoin, että mä oon tosi paljon niinku fiilistellyt erilaista musaa ja ollut tosi niinku
musiikin fani, niin sitten se on vaan niinku jotenkin tullut luonnostaan. Et ei se ole mitenkään sillä lailla, että mä oon niinku jotenkin treenannut niinku laulamista. Se on vaan tapahtunut. Joo. Eli suihkussa laulamisesta lähti kaikki. Joo. Joo. Okei. Mitä pläänejä äijällä on seuraavaksi? Kesä tulee ja keikkoja on ilmeisesti aika hyvinkin. Mitä muuta tapahtuu? Missä on vain nyt nähdä kesällä? No blogfesteillä voi ja sitten mulla on vielä levyjulkkarit tossa, mutta niistä mä en voi vielä yhtään valistaa mitään. Okei. Ne on sit siellä mä niinku esitän näitä mun EP:n biisejä ensimmäistä kertaa. Join. Eli ne on tulossa, ei joo, siitä sen enempää. Okei. Okay. Niitä on tulossa. Onko jengi ollut miten vastaanottavainen, kun puhutaan uudesta soundista aina, kun julkaistaan eka kertaa jotain, niin sut tavallaan laitetaan johonkin laatikkoon tai muuta. Niin mitä jengi on ollut mieltä sun uudesta soundista? No, onko se tullut niillekin ihan luonnostaan, että ne osaisikin odottaa jotain erilaista? Kyllä se on tullut ihan luonnostaan, koska mä uskon siihen, että ihan sama niin kuin minkälainen sä oot, niin jengi kuitenkin fiilaa. Et mä vaan niinku oon vaan sellainen kuin mä oon, niin sit jotkut fiilaa ja sit on aina niitä, ketä ei fiilaa. Se on se niinku diipimpää. Joo. Oot sä tekemässä joskus kans kansainvälisiä muuveja? Iso Broidi vääntää enkoks. Teet sä perässä? En mä vielä tiedä. Pitää vielä vähän katsoa, että mitä tässä nyt tapahtuu. Kyllä, ihan varmasti ehkä tulee jossain vaiheessa jotain muuta kuin mitä tässä on nyt tullut. Mut se vaan tapahtuu ajan mukaan. Joo. Tää on aina paha kysyä, kun ennen kuin levyjulkkaribileitkään on vietetty, niin milloin tulee seuraavia julkaisuja? Onks niistä showdauttaa jotain uutta? No, mä en osaa sitä sanoa, mut toivotaan, että tulis niinku nyt kun kaikki keikat on tehty jo sillä lailla, että toivotaan, että tulis sit jotain uut musaakin. Okei. Okay. Haluisitte tehdä EP:tä vai pitkä soittoa vai onko siinä kutsun juttu? No, en mä ehkä ikinä niinku ajattele sitä sillä lailla, että mitä mä oon nyt tekemässä. Se vaan niinku ehkä enemmän sit on vaan sellainen, että okei, että nyt on vaikka 5 biisiä. Ja nämä 5 biisiä toimii yhdessä, niin sitten se voi olla joku kokonaisuus. Mm. Mutta sitäkään ei sitten niinku siinä vaiheessa, kun ne 5 biisiä on tehty ja kuunneltu yhdessä, niin sitäkään ei välttämättä siinä vaiheessa vielä ajatella, että okei, että tämä on kokonaisuus. Sitten se vaan niinku, se vaan tapahtuu, jos se tapahtuu. Jos mä en halua enää tehdä musaa, niin sitten mä en vaan tee enää musaa, sitten mä teen jotain muuta. Okei. Mitä muut sä tekisit, jos et tekis musaa? Mä eläisin vaan elämää. Eläisit elämää? Oisin vaan mä. Jengi kuitenkin fiilaa. Okei. Okay. Äijä on kyllä leija. Siisti. Asenne koillaan. Kyllä. Yeah. Mitä muut sä venaat kesältä kuin omia keikkoja ja musaa? Ja jos ei musa jatku, niin... No niitä julkkareita mä ootan tosi paljon, koska mulle on tosi tärkeä, niin kuin, että sä kuuntelet ne biisit Spotifysta tai kuuntelet sen yhden kokonaisuuden Spotifysta. Se ei niinku oo vielä niinku se juttu, että sit kun sä tulet katsoa sen liven, niin sit sä niinku periaatteessa tajuut sen ihan koko jutun, että mitä siinä niinku tapahtuu. Okei. Tuolla tyyppejä ei oo ehkä jotkut saattanut kuullakaan ja sitä ei oo ehkä nähnyt livenä, mutta mitä sun liveissä tapahtuu, mitä siellä on erikoista? No, sinne tulee tyyppejä, ketä on fiilistellyt mun musaa ja jos fiilistelee mun musaa, niin tulee mun keikalle. Et jos fiilistelee mun musaa, se ei ole vaan sitä, että sä kuuntelet vaan Spotifys niitä biisejä, vaan sit sä tuut kans keikalle kuuntelee niitä biisejä, koska se on niinku, sit se on, siinä tapahtuu periaatteessa se niinku kokonaisuus. Sillä lailla, että ne biisit, niinku Spotifys, niinku niitä voi kuunnella Spotifys, mutta se on niinku eri juttu sit, kun tulee keikalle. Mm. Niinku vähän. Kyllä sit saa kiinni paljon enemmän sit paikan päällä. Ketkä on kovimpia Suomessa livevetäjiä? Kenellä on makemmat showt? No, En mä osaa sitä sanoa, mutta nyt mä oon tosi paljon niinku löytänyt uusia niinku hyviä suomalaisia artisteja ja suomalaisia uusia hyviä biisejä. No. Nyt mä oon fiilistellyt tosi paljon Lauri Haavia. Yllättäen. Sitä ei jää, mä fiilaan tosi paljon. Ja. Ei oo oikein ketään muut, ketään mä silleen
fiilaan. Tai en mä tiedä. Eli Lauri on ainut. Joo. Koko Suomen skenestä. Lauri on. Getto Masa on myös leija. Näin jo. Mites ulkomailta? Mitä musaa sä kuuntelet? Sanoit, että sä kuulet laidasta laitaa, mutta mitä on vaikka viime viikon kuunnelluimmat sulle? No. Mä ikin kysy, mä haluan enää kysyä sitä sun top 3, mitä tässä aikaisemmin tein, mutta tämän hetken fiilistä, mitä tulee tällä hetkellä kuunneltua? No, en mä tiedä. Mulla on nyt ollut ehkä viimeiset 2 kuukautta on ollut sillä lailla, että mä en ole löytänyt oikein mitään niinku uut musaa. Mä oon sellainen, että mä tosi paljon niinku etin uut musaa, mistä mä fiilaan. Mm. Ja sillä lailla, voi olla vaikka sillä lailla, että joo, mä kuuntelen 3 kuukautta vaikka niinku samaa albumia tai jotain samaa EP tai jotain. Mut nyt vähän aikaa mä en ole löytänyt uut niinku hyvää musaa. Ei ole vähän aikaa tullut. Mut mä fiilistelen tosi paljon kaikki erilaisia bändejä ja sitten joitain, no mä en, erilaisia bändejä ja erilaisia laulajia. Et mä en osaa oikein sanoa mitään tiettyä. Joo. Mitä sä oot mieltä, kun aina tykkää kuunnella vähän nuoremmilta tekijöiltä näitä vähän vanhempia klassikoiksi lukeutuvia ja vanhempia tekijöitä, niin mitä sä mietit niistä, tuleeko kuunneltua 10 vuotta, 20 vuotta vanhoja biisejä Suomesta? Ai niin kuin suomalaisia? Niin. En mä tiedä. En mä oo elänyt silloin. En mä voi tietää, minkälaista se on. Et, mä tykkään niinku tehdä asioita ja muutenkin kuunnella sellaista musaa, mistä mä niinku tiedän tarpeeksi. Joo. Sillain, koska musa ei ole vaan niinku kuuntelemista tai tekemistä. Se on niinku myös sitä, että sit kun menee sinne keikoille, niinku se on niinku elämys. Mm. Et, se on vähän sit niinku eri juttu, niin en mä oikein... En mä tiedä. En oikein tiedä, mitä sanotaan. Ei se vaan, että jos mä pistäisin sulle, harmi kun meillä ei ole kuulokkeita, että jos mä soittaisin sulle jotain 2000-luvun fiintelligenssiä alkupuoliskolta, niin mitä sä olisit niistä mieltä? Tuleeko kuunneltua tai ootko sä kuunnellut joskus? Fiintelligenssi on tosi sellaista räppikäsimusaa. Kyllä mä jotain räppiä, johon fiilistellyt. Ja joskus nuorempaan mä kuuntelin tosi paljon Asaa. Mm. Mä muistan, mä fiilistelin tosi paljon Pojat teki soppaa -biisiä. Mm. Se oli sellainen, mistä mä tosi paljon tykkäsin niin kuin vähän nuorempaan. Mut en mä oikein tiedä, niin kuin, että onks nyt niin kuin mitään sellaista artistia tai bändiä, mitä mä niin kuin muistaisin tai olisin sillä lailla, että joo, että okei. Okay. Tää on niinku leijä vieläkin. Kaikki on niin vanhoja nykyään. Okei. Okay. Eli onks niillä syytä sun mielestä eläköityä jo vai No ei. Kun musan tekeminen ei oo niinku sillai... Musa ei tehdä vaan siksi, että sitä julkaistaan. Tai musa ei tehdä vaan siksi, että ois artisti. Musa on niinku enemmänkin sellan... Niinku, se on niinku taidetta. Sitä vaan tehdään niinku periaatteessa itelle ja sit myös niille tyypeille. Alustavasti itelle, mut sit myös niille tyypeille, ketä sitä haluu kuunnella. Ja ketä haluu niinku, niin, fiilistellä sitä. Joo. Seuraava kysymys olisikin ollut, että mitä musiikki on sulle, mutta tossa tuli aika hyvin. Joo. Miten sisällöllisesti mennään lyrikoihin, niin onks nää kaikki sun kokemuksia ja kertomuksia? Jos joku ei ole vielä kuullut sun biisejä, niin mitä sä haluat uusille kuuntelijoille kertoa susta ja sun biiseistä? No... Kenelle ne on lähinnä? Ne on mulle ja ihmisille, ketä fiilaa sitä musaa. Et alustavasti ne on niinku mulle, niinku mulle henkilökohtaisia biisejä ja sellaisia biisejä, niinku mitä niinku, mä oon niinku tehnyt niitä biisejä itselleni, mut sit mä oon huomannut jossain vaiheessa, että okei, että tässä on enemmän kuin 5 ihmistä, ketä fiilaa niin kuin näistä biiseistä. Mm. Niin huomattavasti enemmän kuin 5. Niin. Joo, mutta sillä lailla. Okei. Okay. Joo. Osaatko soittaa jotain soitinta? No, mä oon tosi paljon niin kuin nauhoitellut itse koneella ja muutenkin itse niin kuin säveltänyt tosi paljon kaikkia omia biisejä. Ja sillai, mut en mä niinku mitään niinku, no pianoa mä osaan soittaa jonkun verran, mut en mä mitään muuta ehkä niin hyvin, että mä voisin sanoa, että mä osaan soittaa. Mä kuulin tosta vähän pikkulinnuja, että miettii, että jos äijä ei olisi äänessä, niin mitä muuta sä tekisit musiikkialalla?
Mä nautin niinku vaan musan tekemisestä. En välttämättä edes niinku sillai nauti siitä, että mä teen musaa itselleni, vaan ylipäätänsä musaa. Niin mun mielestä on tosi paljon, tai se on tosi siistiä niinku työskennellä niinku erilaisissa vaikka jossain biisileireillä. Joo. Tai sillai tehdä musaa myös niinku muille. Kyllä. Et se on sellainen juttu myös, mitä mä fiilaan. Joo. Kyllä. Äijä striimaa sen verran hyvin, niin onko sulla tullut semmosia ajatuksia, että ai tää lähti tälleen vai osasit sä odottaa jotain? Ai mä striimaan hyvin. Kyllä mun mielestä. Äijällä on hyvät musavideot ja kaikki. Kaikki yeah. Alkaa olla kunnossa. Niin. Kaikki alkaa jo olla kunnossa. Mut en mä tiedä, onko mulla ikinä ollut tota sellaista vaihetta, että et mä oon ollut sillä että okei, että nyt tapahtuu jotain. Että se on vaan... Se on aina ollut sillä jotenkin niin. Mä just tota pari päivää puhuin Sakun kanssa. Sakun kanssa mä teen tosi paljon musaa. Mm. Ja sen kuulee mun biiseistä myös. Että mä hengaan Sakun kanssa tosi paljon. Että tota, pari päivää sitten just puhuttiin tästä samasta asiasta. Ja mä olin sillä tai sanoin just Sakulle kanssa, että mä en oo ikin tullut sellaiseen vaiheeseen, että mä oon ollut sillä että hei, että nyt tapahtuu jotain. Että se on vaan niinku aina niinku sillä ollut niin, että se on vaan tapahtunut itsestään jotenkin. Joo. Että se on niinku... Se on vaan elän elämää. Okay. Kaikkien ihmisten pitäisi vaan niinku elää elämää ja... Vaan chillaa. Life on life, pitää elää vaan. Eli päivä kerrallaan. Sitten mä en ehkä kysy sulta, että mitä 5 vuoden päästä. Niin. Onko sulla jotain visioa, mitä sä haluaisit tehdä, missä sä oot 5 vuoden päästä? Tämä on semmoinen ennustus, äijä voi tsekkaa, että 5 vuoden päästä, että tapahtuuko. Katsotaan, mitä elämä tuo tullessaan. Oikeesti. Mulla ei ole... Nyt mä en osaa oikeesti yhtään niin kuin sillai, ajatella, että mitä mä tekisin 5 vuoden päästä. Mä en tiedä. Oot kuitenkin elossa. Joo, okay. Elossa mä oon. Se on pääasia. Sitten mennään tyyleihin. Joo. Ainakin mitä puhuttiin tuossa, että tukkakin on lähtenyt välillä päästä, koska sitä on värjätty sen verran ja tälleen, niin tuleeks nää kans tota, ihan sen mukaan, että mitä äijä fiilaa sillä hetkellä vai? No, mulla tulee elämässä niinku kaikki asiat sillä että mitä mä fiilaan siinä hetkellä. Joskus mä saatan tehdä jotain, mikä on niin hullua, että no, Saara mun promo, silloin kun mä värjäsin hiukset päivä ennen kuvauksia, ja tota, siinä tapahtui sellainen pikkuskandaali. Mä oon niinku värjännyt hiuksia ihan liikaa. Saara oli sillä että hei, miksi et soittanut vaikka mulle ennen kuin sä teet tämän jutun? Niin mä oikeesti oon sellainen tyyppi, että jos mä vaikka oon sillä että joo, että nyt mä haluan tehdä jotain, niin mä teen sen ilman, että mä kysyn kenenkään lupaa. Ja sit jos on huono juttu, niin sit myöhemmin mä kadun sitä, että vitsi, miksi mä tein tälleen. Okay. Mut se on vaan niinku sillä että mä vaan niinku elän niinku hetkes. Jos mä haluan tehdä jotain vaikka nyt, niin mä teen sen. Okay. Mitä sun tekis mieli tehdä nyt? Saara on tuo toisessa huoneessa. Nyt joku päähän pistäisi. Joo. Sieltä kuuluu. En tiedä kuuluuks mikkiin. Joo. Onks ollut pahoja mokia? Jos tollasia morkkiksi on vietetty, niin mikä on ollut pahin? Mä en tiedä, mä oon 18 ollut vasta. Ei myönnetä liikaa. Ei liikaa. No, mä tiedän, että eikö moni tyyppi aloittaa dokaamisen 15-vuotiaana. Mut mulla ei oo ikin ollut sillai, niin paljon niinku frendei, jotka niinku tekis tota, niinku tiettyjä juttuja, mitä muut esimerkiksi tekee. Et mulla on aina ollut niinku kaikkien frendien kanssa sillai, niinku omat jutut. Ja sillai, niin sitten, mä en tiedä, Sakunkikaan mulla on tosi paljon sillä lailla, että se niinku, että jos mä oon tekemässä jotain väärää, niin sit Sakun sillä lailla, että hei bro, sun ei kannattaisi tehdä tota tai jotain, että en mä tiedä. Eli Saku on ilmeisesti joku pelastava enkeli tällä. Joo, ja Saara myös. Joo. Eli ne on ne, jotka istuu tässä semmosina pieninä henkilöinä. Joo, okay. Ne auttaa mua. Okei. Okay. Kerro sun synttäreistä. Mitä silloin tapahtui? Mulla oli yllätyssynttärit. Mulla järjestettiin yllätyssynttärit. Mä tulin tota siihen paikkaan, missä synttärit oli. Sitten tota,
mä vaan näin, että siinä lukee ilmapallo ja näin, DC David. Mm. Ja sit siinä vaiheessa mä tajusin, että wow, mitä täällä tapahtuu. Ja sit kaikki ihmiset tulee vaan ja yllättää. Mut mulla oli oikeasti tosi hyvät synttärit. Mut tärkeet on kumminkin mulle se, että niinku mut edes muistettiin sillä lailla. Synttäreissä tärkein on se, että no, jos vaikka saa jonkun pienen kortin, niin se on niinku, se ajatus on tärkein. Se, että edes niinku on ihmisiä, ketä muistaa. Ja sillä lailla. Mulla oli oikeesti tosi kivat synttärit. Ei olisi niinku, ei olisi tarvinnut edes olla niin kivat synttärit kuin mitkä mulla oli. No. Kiitti vaan kaikille, ketä oli järjestämässä niitä synttäreitä. No. Jep. Jokainen katsoja ehdottomasti. Miten sut löytää? Käykää nyt kirjoittaa ehdottomasti äijälle onnitteluja. Miten sut löytää? Mä oon Instagramissa fuck DC David ja Snapchatissa I fucking hate DC David. Okei, pistäkää korvantaa, kirjoittakaa jonnekin ylös. Facebookissa mä oon David Masomies, mutta haluan lisää ystäväksi. Tarvitsee lisää ystäviä. Joo, mulla on vain yksi ystävä. Okei. Ei, mulla on kaksi ystävää. Mun isovelikin periaatteessa on mun ystävä. Mulla on kolme ystävää. No niin. Mut se on tärkeää, että on ystäviä eikä vaan puoliksi frendejä. Mulla on paljon kavereita, mutta niinku kolme ystävää. Just näin. Joo. Mutta hei, kerro vielä, onko tulossa uusimmalta julkaisulta jotain musavideoita lisää? Pitää vähän katsoa, että niinku, et, mitä sitten fiilaa jossain vaiheessa, mutta on mulla nyt ollut jotain niinku, pari idistä johon, niinku, joihinkin tiettyihin biiseihin siellä. Mutta ehdottomasti toi Ice Cream, mun tuolta uusimmalta EP:ltä, kiitti, oli tota, mun niinku, lempibiisi siltä EP:ltä ja niin, pitää vielä katsoa, että mikä sitten olisi niinku tokaks parhain biisi mun mielestä. Ja sitten siihen mä kuvaan video. Okei. Okay. Mikä on muuten tähän mennessä sun lempparibiisi omasta tuotannosta? No, mulla on tosi paljon mun mielestä ihan sika hyviä biisejä. Mut mä oon sellainen tyyppi, tai niinku yleisestikin, mä teen niinku jokainen uusi biisi on paljon parempi kuin vanha biisi. Niin, ja nyt mä oon niinku tehnyt tosi paljon musaa, mä teen niinku tosi paljon musaa muutenkin, niin mulla on tosi paljon biisejä, niinku mitä mä en oo julkaissut, mitkä on niinku mun mielestä tosi hyviä biisejä. Okay. Ja mitkä sieltä varmasti olisi niinku kaikkien muidenkin mielestä. Entäs nää, mitä on jo julkaistu? Onks tää Ice Creamista? Joo, tää Ice Cream oli mun lempparibiisi näistä kaikista tota biiseistä, mut sitten on siellä myös biisejä, mitä oli tosi kiva tehdä. Että se fiilis, kun niitä biisejä tekee, niin se on ehkä niin kuin tärkein. Siitä tulee niin kuin se fiilis, että okei, että tää on mun lempibiisi tai tää on mun mielestä parhain biisi ja sellainen. Että kun niitä biisejä tekee, okay, siitä niin kuin tulee se fiilis. Joo. Mites tää Ice Cream, heitä jengille vielä tähän loppuun tota äijän lemppari jäätelömaku, koska toi nyt on ihan ehdoton. Jengi kuuntelee kesä siinä aina, kun menee rantsuun. Mikä on paras? Mä olin tota, joskus nuorempana, mä olin tota yhdessä sellaisessa jätskimainoksessa. Okei. Okay. Se oli sellainen, tota, mikä se nyt olikaan, sellainen Fatseri salmiakki jätski, niin se on mun lempi jätski. Sitä okay. Mä oon syönyt nyt koko kesän. Okei. Okay. Mä en tiennyt tota, tiesittekö te? Ei kukaan tiennyt tota. Eli miten se löytää sen mainoksen, tiedätkö? Onko se vielä? No mä en tiedä, onko sitä, mä en tiedä, saattaa ehkä olla jossain YouTubesta jossain. Mut ehkä sen voi löytää jotenkin, mutta mä en halua sanoa, mitä se voi löytää. Jos se löytää, okay, niin se ehkä löytää. No niin, alkakaa painella. Jos mä löydän sen, niin mä heitän sen tuohon artikkeliin, mikä tämän haastiksen kautta tulee ulos. No nyt kun mä oon kertonut mun Facebookin, mä oon kertonut kohta mun osoitteen, niin muistakaa lähettää mun osoitteeseen paljon kakkuu ja jätskiä. Voi näillä helteillä olla kyllä vähän käynyttä kakkuu. Okei, okay, mitä kakkuu sä haluat? En mä tiedä. Yllättäkää. Mä oon kattonut IG:stä tota, en mä tiedä, voiko mä sanoa tästä. Ei, mä en tiedä, tuleeko tää tähän videoon vai ei. Mun pitää vielä miettiä. Mut siis tota, mä oon nähnyt IG:stä tota, Instagramissa sellaisen käyttäjän, joka tekee niinku, kun täällä haastiksessa on ollut tota, Tio,
ja Vladis, niin mä oon nähnyt sellaisen IG-käyttäjän, jotka tekee niinku sellaisia parodioita näistä haastiksista. No hyvin, shout out se tyyppi, kuka niitä tekee, tee lisää, koska ne on hauskoja. Joo. Mä katsoin niin hauskan sellaisen videon, se niinku Tsio on tosta haastattelusta. Niin se on sellainen, me ollaan täällä. Me ollaan oikeesti täällä. Mm. Deadass me ollaan täällä. Se oli kyllä niin hauska video. Mä toivon, että tästä haastiksesta tehdään samanlainen video. Mä haluan nähdä se. Sun pitää tehdä jotain hölmöä, että se saa provot. Joo. Mikä olisi sun toive, mitä sun video olisi? En mä tiedä. Mä haluan vaan, että joku tekee sellaisen, niin sit mä voin nauraa sille Sakunkaan. Tai sit yksin vaan. Tai kolmen ystävän kanssa. Ei, kiitos äijälle. Todellakin. Bam. Kiva, että pääsit haastikseen. Kerro vielä omille kuuntelijoille ja meidän katselijoille terveisiä ja mitä kesä pitää sisällä. Pitäkää hauskaa. Olkaa vaan. Syökää paljon jätskiä ja lähettäkää kakkuun muun osoitteeseen. Ottakaa kakkuu tulee. Kiva, kun olette messissä.